Joo, eli tota, sitten tämä milkshake. Tästä biisistä mä haluan ekaksi sanoa sen, että tota, silloin kun me äänitettiin niitä kitaroita tähän, niin mentiin tähän biisiin silleen, että okei, treenataan ekaksi pari kertaa. Ja Aleksi oli silleen, että laita vaan se äänitys päälle, jos se sattuu menemäänkin hyvin. Ja tota, laitoin äänityksen päälle ja Aleksi lähti soittamaan ja olin silleen, että tota, sitten kun tulee virhe, niin lopetat vaan soittamisen ja lähdetään katkomaan siitä niin ja pätkimään. Ja tota, Aleksi soitti sen yhdellä otolla silleen loppuun asti. Mä olin silleen, all right. Otetaanpa toinen kitara samalla tavalla ja Aleksi soitti senkin yhdellä otolla silleen niin loppuun asti. Ja mä olin silleen, all right. Tätä ei muuten sitä editoja yhtään. Ja sitä ei ole editoitu ollenkaan. Se on kaksi ensimmäistä ottoa puhtaan semmosena on vaan siinä biisissä. Yeah. Se on cool. Joo. Cool. Toi on tommonen vittu konekitarha. Kulkee hyvin käsikädessä tuo Valtty Feimin kanssa. Joo. Se toimii biisin. Tai se toimii albumin kakkosbiisinä tosi hyvin, kun se on semmoinen niin kuin, semmoinen aika perusbiisi. Ja sitten niin kuin, kaksi ensimmäistä silleen, se laitetaan ne ground rulet silleen, niin kuin, että tää on tämmöistä musiikkia, ja sitten niin kuin siitä lähdetään eksploraamaan pitemmän. Sitten me rikotaan ne kaikki säännöt, sitten se heti seuraavassa biisissä. Jep. Joo, siinä oli vaikka minkälaisia leikkauksia noissa, että tai kahdessa biisissä varmaan. No ei niissä mun mielestä ollut. No ei niissä niin kuin yksi leikkaus. Eikö me tehty vaan sillä tavalla, että niinku mä pätkäsin siitä niinku demosta sen, niinku, sen viimeisen kerrotsokeiston pois ja sanoin vaan, että niinku, soita siihen niin pitkä soolo kuin haluat. Ja sitten tota, otettiin se viimeinen kerrotsokeisto sitten vielä silleen, niinku erillisenä ja se, siinä tuli pätkäsy siinä välissä. Okay. Suurin osa biisistä veettiin niinku, aika lailla silleen, niinku yhteen tai kahteen ottoa. Yeah. Joku See You Later, siellä tuli muistaakseni 304 eri pätkästä rakennettussa. Mutta kaikki muut meni mun mielestä jossakin niin kuin yhden tai kahden tota, pätkäsy.